Terve. Komiteassa on monta kertaa ehdotettu tätä Kivikylän laivurilenkkiä maistereen. Ja nyt sitten löysin sitä Prismasta loppujen lopuksi ja tätä maistellaan. Tässä on 26% lihaa lukee. Sitten katsotaan vähän mitä täällä on niin kuin ravintosisällöt ja nämä ainekset. Semmoista oli siellä ja sitten tässä lukee, että liekö idea tähän maukkaaseen lenkkiin tullut satakuntalaisten laivurien nuoruusvuosien valtameriseikkailuista Rauvan sataman suojan ravintolasta vai ehkäpä Loimion laivurin sydvestistä. Tämä herkullisen pehmeä aurajuustosavitteinen lenkki on valmistettu Loimioen rannalla Huittisissa ja liha on taatusti suomalaista lähilihaa. Kyllä ainakin puhe oli semmoinen retee. Mutta siitä se selviää, kun maistetaan. Otetaanpas tosta sitten. Ja maistetaan tapani mukaan ekana kylmänä. Kyllä täällä ihan kyllä näkyy niinku aurajuustoa. Mun käsittääkseni noi valkoiset pisteet. Mikä tässä on semmonen ruokahalua herättävä tuoksu? Maistetaan. Täytyy kyllä sanoa, että on kylmänäkin ihan hyvää. Tässä tulee semmonen kyllä aurajuuston maku, että tässä on sillain riittävästi. Mutta ei mitään, lämmitetään, niin kai se maku paranee siinä. Tuli aika kuumaksi, vaikka mä yritin vähän sillä, että olis... Enemmän tässä aurajuusto kyllä tuoksuu näin lämpöisenä. Poltetaan taas kerran suu. Kivikylällä on kyllä hyvät tuotteet ja tämä ei ollut kyllä mikään pettymys. Tämä on tosiaan niin semmoinen maukas makkara ja sitten se koostumus on tämmöinen suuystävällinen, että ja tässä maistuu sillä sopivasti aurajuusto, ei niinku liikaa. Mä oon aika paljon noista makkaroista tehnyt videoita, niin mä vittin tuonne kuvaukseen laittaa, että tulee liian pitkä linkkilista, mutta se löytyy niin kuin ne kaikki makkaravideot niin soittolistalta ruoka, että sieltä voi sitten katsella. Mä en osaa sanoa paljon mä niitä on tehnyt, mutta mä aika paljon kuitenkin olen. Ei tosiaan ollut pettymys, niin kuin mä sanoin kyllä, että tää on kyllä maukasta. Kuori jää vähän pyöriin suussa, mutta kyllä mä suosittelen tätä ja tää ei ollut mitään silloin hirmu kallista. Mä en muista tarkkaan paljon tää maksu, mutta jos en mä muista, niin ei se ole voinut olla kallista. Mä antaisin ihan arvosanaksi täällä kyllä 9,5/10 niin kuin tämmöisistä lenkkimakkaroista, täytteisistä, että toi aurajuusto tekee siinä just semmoisen kivan maun. Että mä suosittelen kyllä maistaan tätä, jos tykkää aurajuustosta. Tämmönen maisteluvideo tällä kertaa sitten taas ja kiitos kun katsoit ja palataan sitten taas seuraavan videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens!